Tahel. Aha. No voi perse. Päätit sit kuolla, saatana. It seems that Tinker has faded away. Before fading away, he gave birth to Digitama. He will be reborn with his abilities. Which egg do you want? Ota vihreä. Tällä kertaa. Kyllä mä nyt vaihdetaan nimi tällä kertaa. Ja nimeksi me laitetaan tällä kertaa... Nam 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 nam. Voitais pistää Clouderi. Clau... Ilil. Sori, me ei mahu. No Claude. Joo. Kyllä se varmaan Claudere riittääks vaan. Yes, hyvä. Ei vasta väitteet. Yeah, keep this name. No niin, pikku pökäleni. Se olis treenaus aika. Sit mennään treenaamaan. Harmi vaan, me missattiin nyt se... Ei, kato, Sukamonikin tuli tänne. Let's see what's around here. I don't like the toilet, but everything else seems okay. Mä haluan saada paskaa maailmasta. Mutta joo. Me nyt ajetaan offscreenilta vähän aikaa tätä kouluttamista. Että teidän tarvitse katsoa, tuossa on muuten yksi pökälä tuossa maassa. Yes. Näkyllä kun ollaan valmiita, tai kun hän muuttuu. Kun Clouderi muuttuu isommaksi. Clouderilla iskee paskahätä. Ja nukkumisaika. Jep. Toi on tommonen tietysti kuin kireä piaro, kun pistää niinku pakarat yhteen ja piara se. No kun on... No niin, nukkuma aika. Ja näin Clouderi muuttuu isommaksi. Doing, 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 ja... Clouderi muuttui vaippatasosta nössötasolle. Ja koulutus jatkuu. Ja Clouderilla iskee jälleen hirveä paskahätä. Pitää käydä vähän avittamassa, viemässä pöntölle se. Entä? Vittu, miten löysä. Miten kireä piaro. Ja yön harjoituksen aikana Claudelle iskee jälleen paskahätä ja nälkä. Tulette kuulemaan taas jälleen kireän piarun. Olkaa hyvä. Paskahätä ja saman tien ruokaa naama. Jää nukkumaan menoa aikaa. Harjoitusten aikana. Ja tämä on vissiin 4. vai 5. kerta, kun Clouderille iskee paskahätä koulutusten aikana. Joten, olkaa hyvä ja kirjaa piaru, kiitos.
vissiin taas olla myös nälkäkin. Pitääkö hakee mun sisään ruokaa? Niin. Ja koulutus jatkuu. Ja Cloudari muuttuu nyyppätasolta ruukietasoon. Ja Cloudari muuttui Agumoniksi. Niin, katsotaan. Eguman! Nakumoni. Meillä ei ookko tällä... Joo, hetkinen, onhan mä. Meillä on Sonic Chap pitää nää toinen iskuna. Hienoa. Kaksi iskua. Spitfire ja Sonic Chap. Jees. Ja sit jatkuu tässä koulutus. Ja Cloudari iskee taas paskahtaa. Nyt ei tiedetä minkä kuulonen piaru tulee. Tuleeko kireä löysä vai oikein kimeä vai semmoinen viulu? No okei, no. Tää on normaali. Ja nukkumaan meno. Ja Cloudarille iskee taas hirveä paska, että hirveä kiire on, että päästä takia pöntölle. Tämä melkein urheilu juontais, kun paska hätä iskee, teeks? And... Oli muuten ihan vitu komea piero, mut haju ihan vitu paha. Cloudari on hieman väsynyt ja... tuskissaan koulutuksen aikana, niin... onneksi meidän Sentarumonin me haluaa auttaa meitä tässä asiassa. Joo. Se on. Se on hyvä siinä, niin. Ja sit lähdetään takas kouluttamaan. Oh, kaaritas kesken koulutuksen. Cloudarille iskee hirveä paska ja sontahätä. Tätä taas juosta tonne näin. Pöntölle, pöntölle, pöntölle. Ja nyt sitten syöt vielä hyvin tämän hajuhermoston luona. Ihan vitu hyvät aromit oli tämän ruoan kanssa. Kun paska haisi juuri metrin päässä. Ja Cloudari iskee jälleen hirveä sonta hätä. Ja lääkärikäynnin kohdalla iski hirveä paskahätä ja väsymys. Äkkiä pitää juosta pöntölle. Äkkiä! Terve, Lekmon. Agumoni kautta Cloudarin ajatuskuplassa oli paskaa. Jää äkkiä vielä hakemaan tuota tämän päivän ruuat. Ja nukkuminen. Ja Cloudari muuttuu nyt ruukkietasolta championimuotoon. Toivotan Greymonia. Tyrannomoni! Ei! Tämä kelpaa! Tämä kelpaa! Tämä on hyvä! Hyvä, Cloudari! Hyvä! Hyvä poi! Hyvä mies! Okei, elikkä... meillä on vieläkin samat iskut. Meidän pitäis mennä Dino-regionille vähän hakkaamaan niitä tyyppejä, niin... voitais saada niiltä vähän iskuja. Jees. Katsotaan nyt vielä, ollaan nyt ihan valmiit vielä. Nope. Koulutus jatkuu. Ja Cloudari iskee jälleen paskahätä.
championin muodossa, minkälainen kökälle tulee? Oh god, Clowder, ei mitä vähän rajaa. Pyyhit vielä pyllyä siinä käsilläs. Jota rajaa ei jäi. Ei Clowder, ei noin! Silloin kun mä sanoin, että käytä päätäsi, niin mä en tarkoittanut tol tavalla. Here it comes! Oh god. No niin, meillä on nyt sen verran hyvin statteja tälle, että niin voidaan lähteä käymään se Asian Dinner Regioneen hakkaamassa vähän monokromoneja ja... Joo, monokromoneja. Saatais vähän rahaakin siitä reissut ja vähän experienceä tolle. Muutamat tuli-iskut ei olisi pahitteeksi. Au. Mikä se? Tietämättä kyllä myös Drill Tunnelissa olisi ollut niillä koburimoneilla se tulipalloisku, mikä ne heittää sen tulipallon. Se oli aika tehokas, jos muistatte. Hetkinen, ei tohon suunta. Eiku... Kyllä, tohon suunta. Tänne näin. Pistetään vähän lätyskää. Au! Toi isku mä halutaan. Toivottavasti nyt oppii tässä. No niin. Joo. Katsotaas. Medium MP. Ei tainnut oppii nyt sitä iskua vielä. Ah, kakkahätä tuli. No voi persi. Pakitetaas vähän taaksepäin. Tässä piti olla muistaakseni toiletti. Joo, tossa on toiletti. Kuulosti oikeesti semmoset löysät paskat. Semmonen... Hyi. Toikin isku olisi ihan jees. Sinänsä hupaisaa vielä, että niin Clowderi ampuu tommosi pieni tulipallo samankokoisia, mitä sit vois nenästä ihan hyvin tulla, että se vois niistä noin tulipalloa, silleen tss, tss.
Mäis yks tommonen tuolta noin. Opin nyt jotain uutta. Oh, onpas me vähän MP-floppeja. Voitko olla ampumat oitte? Kiitos. Blaze Blast! Tuleehan se viholliset sitä is... Mitä vi... No. No niin. Eikä oppinut vieläkään mitään. Perkele! Hei sinä! What? Oho, sehän löi lujaa. Hyvä vaan. Mm-hmm.
Warcry learned. Okei, joku isku me opetti just. Tai joku tekniikka. Warcry. Tätä tekee. Kai sit jotain hyötyä jo. Oh no, it's dangerous! Oh no, it's dangerous! Ihan tosi. Antaako Burimonin nyt olla siinä, niin... Mangrove region! Varo. Siis tuon stattibuusti. Jotain! Ja matka jatkuu. Hetkinen. Mihin suuntaan me piti tästä? Tänne alas. Tropical jungle. Tulee Cloudere. No ei. Amida Forest. Muistatte varmaan tämän alueen, missä oltiin Kentarumonin ampumaradalla. St. Harumon. No niin. Opetas Monokromon meille jotain. Blaze Blast! Hmm.
ei opittu mitään. Harmi. Run, bitch! That's right, bitch. Tää kans. Heitänpäs tämän tuolle! Ja menenkään mä kusella sillä aikaa kun matsi kestää. Tulen kohta takaisin. Nauttikaa matsista. Eiköhän pistää loppu tällä tällä matsille, noin. Ahaa, mitäs se tulee? Megaton Punch Learn. Megaton Punch! Heija, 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 heija. Heija, heija, heija. No niin, katsotaas. Warcry vittuun ja Megaton Punch. Hetkinen. Megatoni, Sonic Chappi ja Spitfire. Moro! Otas vähän tommosta. Oi! Come on! Do it! Megaton Punch! Ohoho! Hei! Mie haluan ton! Mie haluan ton iskun! Opi sä saatana. Ei nyt. Älä opi. Run to your mother, bitch. Oh oh. Kaksi yhtä vastaan. Ei se mitään. Meikä juokse karku. Glauder, sinä hoidat. You are so behind you! Ei. Do something! Meikä heitä kilometrin päästä tämmösen recoverin. Oho, kylläpä se nyt runnoo minua.
vittu tuot saatanan kärpästä. Ei, ei, nyt tota. Noni. Ei! Vittu toi kärpänen jaksaa oikeesti. Oho! Vittu lusmu! Hoida se! Ohitte! Mennään karkuu saatana! Oho! Mitäs se nyt opittiin? Prominence Beamlord! Oh. Opitti just sen laseribiimin. Ja tappaa se Sonic Punchikin sieltä pois. Eikö oikeastaan pidä vaan se bantsi sieltä? Jaa. Aika lähteä takas kotia päin. Ensin Sentarumonil... Joo, Sentarumonella. Eipäs ku kauppaa ensin. Unimoni tuli tänne. Hetki vaan. No niin. Welcome! I want to buy something. MP-floppeja. Ensin ostetaan kyllä. Viistos small recovery. Häh? Ah, tää kusee taas toi juttu. No, joo joo. Estä Sentar klinikille. Passiani.
painaa 45 kiloa. Okei, mitäs meidän statit on? Hei, syöppö! Hiljaa! Sitten lähdetään treenaamaan. Tarvitaan lisää tota MP-poweria. Et me pystytään käyttämään enemmän kuin 2 kertaa sitä laserbeamia. Nyt on kuitenkin hyvä, että seuraava, jos kun Clouderi kuolee tässä pelissä, niin seuraava Digimoni oppii sen saman tien. Mikäs ikäinen Clouderi muuten on tässä? 6-ikäinen. Vittu, sulla on vielä reippaasti elinikään jäljellä. Mutta joo, jatketaan treenaamista. Kohta jysähtää. Ääntä.